Viimeinen yö Amerikassa oltiin jumassa, ajettiin pikkasen rajapitkin ja Meksikaalin kohdalla ylitettiin. Matti ja Kari tulivat Tijuana, siellä Pekka ja Timo lähtivät kotia päin ja Matti ja Kari tulevat meitä vastaan San Felipe. Eli me ajetaan rannikkoa pitkin San Felipe ja Matti ja Kari tulee vähän poikittain Baja Californian halki, tavataan San Felipessä illalla. Ja nyt lopullisella porukalla jatketaan sitten matkaa Baja Californian halki. Eli meillä olisi tarkoitus San Felipen jälkeen jatkaa Guerrero Negro. Täällä on Kalifornian lahti tällä puolella. Tällä puolella on tyyni valtameri. Puikelehditään niiden välillä, eli meri näkyy välillä vasemmalla, välillä oikealla. Mennään vuorten yli toiselle puolelle Guerrero Negro. Yöhön Guerrero Negrosta jatketaan taas toiselle puolelle vuorten yli kohti Loreto. Ollaan täällä yötä ja sitten aina Lapatsin saakka. Lapatsista otetaan laiva, eli kaksi laiva kulkee. Tai kaksi laivareitti on olemassa tuosta Lapatsista Topola Bambo, mikä on vähän sitten takapakki meille. Ja toinen vähän meille parempi on 13-tuntinen laiva Kalifornian lahdin halki Mazatlani Manner-Meksiko, josta jatketaan sitten Guatemalan suunta. Ja tämä on hyvä reitti monestikin syystä, miksi ajetaan tätä Baja California eikä Manner-Meksiko, niin paljon rikollisuutta on kuulemma nimenomaan tällä rajan tuntumassa. Ja tämä on ehkä vähän tylsähkikin ajaa. Baja California on kaunis, makeita rantateitä, hyvää kuntoisia baanoja, hyviä hotelleja, maisemia. Ja onhan tämä kokemus laivalla sitten mennä yli, jatketaan siitä Meksikon halki. Semmoinen suunnitelma, pysykää perässä. Eli tänään viimeistään Panamerikan matka lähti Lapasista. Hehe, tämä vitsi on kulutettu loppuryhmän kesken, mutta käytän nyt kerran vielä videota varten. Lapasista lähdettiin ajelemaan aamulla kohti Pichilingue, joka parinkymmenen kilometrin päässä mukavaa rantatietä myötäilevä satama. Ja siellä olisi tarkoitus ottaa Baja Ferris laiva kohti Mazatlani eli Manner Meksiko. Kaikki paperit näyttäisi olevan kunnossa. Näytettiin se vakuuspaperi, pyörän rekisteriote ja runkonumero löytyy tuolla. Hetken jo sydän pomsahti, kun lukee paperissa 7 yhdessä kohdassa ja tässä näytti ykköseltä, mutta se oli vaan niin pölyissä, kun sen siivos, niin näytti ihan oikealta. Hello, Mazatlan, Baja Ferris. Buenas tardes, ya confirmaron lo del boleto. ¿Ya llevan todo? Sí. ¿Ya pasaron allá con el papel azul que le dio el muchacho? Sí. ¿Pero el otro, el papel que les dio, dónde lo midieron? Sí. ¿Ya? Sí. Ah, pues ya al fondo. Mut joo, jännän epäjärjestynyt on tää satama, mutta kunhan nyt päästään laivaan ja Meksikoon. Mä oon kuullut paljon pahempia tarinoita tästä laivan matkasta, etenkin siitä varauksista ja kaikesta tämmöisestä. Hola. Buenas tardes. ¿Cómo temperatura? Ah. Vielä kerran tarkistivat henkilöllisyystodistus ja rekkarit. Nyt on kyllä tarkistettu samat asiat muutaman kerran. Työllistävä vaikutus. Tiedätkö se mikä toimii ainoastaan? Sit kun se on kiinni, pitäis tehdä näin. Siinä pysyy. Sitä. Aha. Tähän. Siistimpi Ruotsin laiva. Ilmastointi heti pauhaa ja portat vie itsestä ylös. Katsotaan monelta Jari Sillanpää esittää. Jakuutti joutui kiertää tosi, mutta Jakuutti oli vaikka. Oi jumma. Tämmöinen tässä vessat ja suihkut ja kaikki. Tää on ihan priima. Lämmintä fasiliteetit on kohdillaan. Joo, ilmastointi toimii. Ja. Jää hyvin tosin kuin Islannin laivalla. Ja näkyy alas jo ihan ok. Ikkuna vähän
Tuh niin. No, mutta ei tää yllättävän jouhela niinku versus tarinat mitä mä oon kuullut. Meni todella hieman. Tässä on hyvä merkki, lähdetään seuraamaan. Tai mitä on. En osaa enää nähdä asetta, mä en tunne koko ajan. Tässä on sitten Pauli Pahnanen. Hyvä. Kello on 9:10, nyt on nukkumaan meno aika ja... Veikka, herra lapatsi. Jari unohti laittaa aamulla housut jalkaan, painaa ja ne tuli tote. Mitä? Housut? Kuka housuja tarvii lämpimässä maassa? Manner-Meksikon päästyön lähdimme etelään kohti Tepikkiä, ensimmäinen etappi. Siellä oltais yötä ja lämpötilat pysyttelivät siinä 30+ puolella, mutta kaikki ympärillä oli paljon vehreämpää kuin Baja Californiassa. Satamakaupunkin jälkeen liikenne väheni, jatkettiin ilmasta loivasti mutkitteleva tietä viidekon halki kohti 1000 metrin korkeudessa sijaitseva Tepikki. Ei varmaan kovin monelle mistäkään tuttu, eikä meillekään itse asiassa jäänyt siitä paljon mieleen. Perus meksikolainen kaupunki. Te kuinoa, si si. Maissi mehua. Maissi mehua. Kampasitko naama? Hyvissä ajoin saavuttiin Tepikkiin, jäätiin sinne yöksi, syötiin hyvin ja aamulla jatkettiin kohti Guadalajara taas pienimpiä teitä pitkin välillä kylien läpi ajellen. Ja meksikolaiset tiet itse asiassa yllättivät hyvässä kunnossa. Välillä joutui väistellä kuoppia, liikennettä oli kuitenkin vähän, mutta pääsääntöisesti tiet hyvässä kunnossa. Mukavasti vievät eteenpäin kohti päämäärä. Maista sirene, onko se yhtä hyvä kuin juomaton? Niin. Ei tää ole vielä kovin mehukas. Heti kun saavuttiin Jaliskon osavaltion Meksikossa, niin molemmin puolen tietä alkoi näkyä tequila agave-kasveja, joista kuuluisa juoma tehdään nykyään. Virallisesti tequilan valmistus on hyvin rajoitettu ja valvottu, ja tuotantoalue rajoittuu 5 osavaltion, Jalisco, Guanajuato, Michoacán, Nayarit ja Tamaulipas. Eli vähän niin kuin champagne tähän champagnessa ja konjakki konjakissa, niin tequilan kanssa sama juttu. Tequilan melko nykymuodossa keksivät itse asiassa espanjalaiset, jotka valloittivat Tenochtitlanin Aztekki-kaupunkin vuonna 1521.
Aztekit olivat jo silloin valmistaneet eri agave-lajikkeista 5% suurin piirtein pulkkuejuoma. Espanjalaiset ryhtyivät sitä maistelemaan, mutta oli liian heikko heidän mielestä ja sitten he tislasivat siitä vahvemman noin 40-50% alkoholijuoman. Parhaaksi siihen tarkoitukseen osoittautui tequila agave, joka sai nimensä siitä käyttäneistä tequila-intiaaneista. Muistakin agave-lajikkeista tehdään kyllä alkoholijuoma, mutta silloin se ei ole tequila, vaan mezcal. Ja virallisesti tequilassa, aidossa tequilassa pitää olla muistaakseni yli 51% sitä tequila-agave, ennen kuin sitä voi sellaiseksi kutsua. Oi. En tiedä, onko yleensä tequilan kaupungissa minkälainen meininki, mutta tänään sattui olemaan, kun just käytiin, niin 17. syyskuuta jonkunlainen festivaali, pirusti porukka, musiikki soi, juoma virtaa. Hauska kokemus, ei siinä mitään. Saatiin nauttia paikallisesta bilhe-meiningistä ihan täysin rinnoin. Hauska nippelifakta muuten on se, että paikalliset ei juo tequila niin kuin meillä on tapana sitruunan ja suolan kanssa. Sen on keksinyt joskus ovelat kauppiat, jotka haluaisivat peittää huonolaatuisen tequilan huonon maun. Ja keksivät, että pitää ensin nuolasta suolan ja sitten vielä sitruuna päälle, mutta paikalliset juo ilman mitään. Hyvä tequila on hyvän makuinen, se on fakta. Illaksi saavuimme pienen sateen saattelemana 4,5 miljoonan asukkaan Guadalajara, jossa oli tarkoitus itse asiassa pitää huoltopäivä, prätkien huolto, mutta sattui sunnuntaiksi ja tietysti liike on kiinni, jossa pitäisi kaikkilaista löytyä. Joten päätettiin, että ei vietetä vapaa-päivää täällä, vaan jatketaan heti seuraavana päivänä Ruta del Tequila pitkin kohti Santiago de Querétaro, 1 miljoonan asukkaan kaupunki, sekin vähän etelämpänä Meksikossa. Ylänköä pitkin liikuttiin pitkälti siinä 1500-2000 metrin korkeuksessa. Lämpötilat aivan täydellisiä, puoli pilvistä, mutta ei pisarakaan taivalta tullut. Mukava ajopäivä taas kerran. Erikseen vielä pitää mainita, että ruoka parantui heti, kun siirryttiin Jenkeistä Meksikon puolelle. Baja Californiassa syötiin jo mahtavia mereneläviä ja sitten siitä eteenpäin meksikolaista ruoka, joka on maukasta, maustettu ja tosi monipuolista. Muy caliente, por papa. Tämän jälkeen toi oli suolinen, jumalauta, ei koskaan. Onko muy bueno? Muy bueno, yeah. On hyvä. Muuten kiva kaupunki, mutta aika paljon tämmösiä pummeja täällä kadukulmissa. Mikähän tuo kaverin tarina? Pitkä ja monivaiheinen. Como se fue esta noche la última vez. Bésame. Bésame. Toivottavasti ruoste ei tartu pyöri sitten tosta. Eilinkin taas saavuttiin just sopiva aika, kun parkkeerattiin hotellin parkkiin ja niin alkoi sataa pirusti vettä ja jäätiin sitten hotellin syömään, nukkumaan aikainen aamu lähtö. Matka ei ole pitkä, jotain 250 kilsaa, mutta nyt alkaa myös ruuhkat tuuhentuu, sillä ollaan lähestymässä Mexico Cityä, joka metropolialueella asuu varmaan parisenkymmentä miljoonaa ihmistä. Joten pieniä teitä, jos ajelle, niin kuin me ajateltiin aja, niin eteneminen on erittäin hidasta. Ja tämä on vielä hidastustöyssyen luvattu maa, Meksiko. Niitä on erilaisia.
on teräviä, on loivia, on kolme peräkkäin, neljä eri kokoisia. Tulee yllättäen ilman mitään logiikkaa, välillä logiikan kanssa, mutta hidastustöysyt, niin ne on kyllä olemassa täällä runsain määrin. Ja autojen perässä ei kannata missään vaiheessa ajella, koska ne hidastaa ihan kävelyvauhtiin. Ja sitten ylittävät hidastustöysyt painavat silloin kaasua. Mutta se on sopiva paikka ohittaa moottoripyörällä, kun nämä pyörän iskarit nielee hidastustöysyt melko hyvin. Kaarrettiin niitä isoja motareita niin pitkälle kuin pystyi. Ajettiin 2500 metrin korkeuksissa pienissä kylissä. Tosi makeita maisemia, teitä, vähän autenttisempaa meininkiä. Erittäin ystävällisiä ihmisiä. En tiedä, onko meillä käynyt hyvä tuuri vai miten, mutta ei ollut Meksikossa minkälaista vaaran tunnetta tai jotain rikollisuutta. Sai kaikki jättää tavarat pyörän päälle, kun lähti kahville tai syömään. Ei ole mitään missä vaiheessa viety. Mutta toki varmasti turistikohteissa kannattaa olla etenkin varovainen, mutta niitä kartetaan loppuun asti. Pieniä teitä pitkin kohti päämäärä. Antti löytää joka kylästä kavereita. Kyllä. Tällainen pikku vanha perro tässä. Piti ottaa ryhmä kasaan tämmösen autokaupan edessä. Näytös Jarissa Tarra. No niin, ei tarvi tankella käydä enää koskaan. Joo, nyt loppu bensan kulu. Päivämatkan pituuden nähden saavuimme Tehotihuacanin melko myöhään 5-6 maissa. 250 kilsa meille meni koko päivä, kun liikenne oli tuuhea ja hidastustöyssyä riitti, mutta huomenna vapaapäivä ja tutustutaan tähän intiaanien rakentama muinaiskaupunki ja siellä on valtavat pyramidit, jossa tietysti käydään kattelemassa, miltä ne näyttää.